Kiitos, että tulitte sieltä Tampereelta meitä kohtaamaan tänne Poriin. Eikä tässä varmaan kauan mekkään, kuin ensi kuun 8. päivä, niin olemme Aleksanterin kirkossa jälleen. Sinä kyllä, siellä laulamassa siellä ja minä yritän teille pitää saarnan. On se merkillinen asia, että nämä Aleksanterin kirkon ihmiset ovat uskoneet tällaisen kutsun minulle tulla puhumaan heille tuohon valtavaan kirkkorakennukseen. Ja sitten siellä on vielä ihmisiä. Sekin on, että ei tarvitse jollekin seinille saarnata, vaan siellä on ihmisiä aivan niin kuin täälläkin on tänä iltana. Meitä on ihan enemmän kuin 2 tai 6 täällä koolla tänään. Ja olemme varmaan huomanneet sellaisenkin asian, että kesä paraa aikaa soutelee tuossa ikään kuin takaa vasemmalla ja on jäämässä matkastamme pois. Kaikki ne kauniit kesäpäivät, jolloin me koimme, että kyllä on niin kuumaa ja kyllä on sitä ja tätä, niin tiedättekö mitä? It's all over. Se oikeastaan kaikki tuolla takana päin jo paraa aikaa ja meidän elämän purren kokka on suuntautunut kohti syksyä. Ja mitä tämä syksy meille antaa ja tuo tullessaan? Aina kannattaa kuitenkin ajatella tällä tavalla kohtuullisesti. Edessäpäin on parempaa. Seppo Kohvakka aikainaan lauloi laulua, paras on edessäpäin. Ei sillä niin väliä loppujen lopuksi ole, emmekä tarkkaan tiedäkään, miten tämä maailma itsessään purjehtii, mutta sen me tiedämme, että se suunta, mikä Jeesuksessa Kristuksessa on, ja mihin me olemme katseemme kiinnittäneet, ja kuka on meidän uskomme alkaja, edessä on vain parempaa. Ja kiitos Jumalalle siitä, että hän pyhän henkensä kautta tuo uutta, tuoretta elämään, ja sitä me kaipaamme. Tässä kun katselin teitä jälleen kerran, teitä on monia minulle tavattoman tuttuja ihmisiä täällä. Suurin osa teistä tuntee minut, vaikka minä olenkin sellainen apina, että minä en kaikkia teitä tunne. Mutta koen itseni joskus täällä ollessani sellaisena, että minäkin olen kuin huonekalu jo täällä Porin elämän eliksiirissä. On siitä jo pitkä aika, kun minäkin olen täällä ensimmäisiä kertoja ollut. Ja aina vain te jaksette näinkin isolla joukolla tällaisen koronatilanteen keskellä tulla kuulemaan, sekin on mielenkiintoinen näköala. Mutta mitä minä kaipaan tänne meidän keskellemme, on että näkisin muitakin nuoria kasvoja kuin teidät ihan muutamaan. Ehkä teistä siellä joku sanoo, että ei meistä ole kukaan nuori, me kaikki olemme ikääntyneitä. Tiina ei kyllä ole samaa mieltä, mutta niin. On se hyvä, että teitä on muutamia, joilla on vielä säilynyt kasvot sileänä ja mielikin jollakin tavalla tuonne elämän etualalle. Mutta kaipaisin, että meidän keskellämme täällä Suomessa, ja täältä löytyisi nuorempia ihmisiä, iloitsemaan kansamme siitä pelastuksesta, jonka Jeesus Kristus toi tänne meidän ihmisten keskelle. Kun ajattelen sitä, että katselen viikoittain WhatsApp-kuvia Papua Uudelta Kinealta, jossa olen ollut ja jonne olemme jälleen menossa, niin todellakin noiden ihmisten kasvokuva on perin erilainen. Jostain syystä se on vain nuorempi ja se on puolta nuorempi. Se on valtava asia, että siellä on pyhän hengen kautta syntynyt viime aikoina todella syvä, laaja herätys nuorten ihmisten parissa. Iankaikkisuus on ikään kuin
uudelleen kuohuttanut siellä olevaa elämän pedestaa ja saanut aikaan, että ihmiset, nuoret ihmiset etsivät Jumalaa. Minua vähän harmitti tuolla Turussa, kun kuulin tällaisen asian, kun jollekin sanoin siinä, että ja jotkut puhuvatkin, että Papua-Uudella-Ginealla on herätystä ja siellä tulee paljon ihmisiä uskoo. Se oli minusta harmillista, kun minä kuulin, niin kun joku sanoi, että nahan on niitä alkuasukkaita. Niin ne onkin. Mutta siitä huolimatta usko ei näytä olevan joka miehen. Ja tänä päivänä me joudumme täällä kilvoittelemaan todella paljon, että ihmiset lähtisivät etsimään Jumalaa ja löytäisivät hänet etsikkopäivänänsä. Siihen tarvitaan paljon. Ja me tarvitsemme luottamusta ja suorastaan positiivista näkemystä siihen, että Jumala vielä nytkin vuodattaa henkeänsä meidänkin keskellämme ja saa aikaan ihmisissä etsikon, synnin tuntemisen ja halun saada tilit kuntoon iankaikkisuuden kanssa. Saada tilit kuntoon Jumalan kanssa, että minun syntini ovat minulle todella anteeksi annetut. Mikä riemullinen asia se on? En minä ole vielä saarnaani aloittanut, että älä hermostu. Kyllä se täältä löytyy jonain päivänä. Saada syntinsä anteeksi ja elää siitä. Tiedättekö, se on nautinto elää anteeksi antamuksesta. Se on ihmisen syvimpiä nautintoja, mitä ihminen voi nauttia itsessään, elää. Minun elämäni tilit ovat kunnossa, minä olen saanut syntini anteeksi. Mikä nautinto se on, halleluja, se on kuulkaa nautinto. Ja minua harmittaa joskus, kun minä katselen ihmisiä, jotka sanovat olevansa uskossa, niin heistä ikään kuin näkyy jotain muuta. Se on ikään kuin, että minun pitää olla surkean oloinen ja sen näköinenkin vielä. Kato, kun minä olen uskovainen, minulla ei saa olla hymyn häivääkään, eikä mitään elämän hengen notkeutta. Minun pitää olla erittäin jäykkä ja tällä tavalla ei. Jumalan valtakunta on, voisin sanoa tähän, se on iloa ja rauhaa myöskin. Se on iloa pyhässä hengessä, se on iloa Jumalan yhteydessä, se on iloa anteeksi antamuksessa, se on elämää hänessä. Ja nyt minä lähden tulemaan siihen minun saarnaan sitten. Vaihdan silmälaseja, että ihan näen Raamattuani. Mitä luen teille. Otan tähän alkutekstejä toisesta Samuelin kirjasta, 22. luvusta. Tämä on Daavidin ylistysvirsi. Ja Daavid puhui tämän Herralle. Tämä on hänen laulunsa päivänä, jona hän koki päässeensä vihollisistaan voitolle. Luetaanpa tämä. Ja Daavid puhui Herralle tämän laulun sanat sinä päivänä, jona Herra oli pelastanut hänet kaikkien hänen vihollistensa ja Saulin vallasta. Hän sanoi, Herra minun kallioni, linnani ja pelastajani. Jumala minun vuoreni, jonka turviin minä pakenen. Minun kilpeni. Autuuteni sarvi, varustukseni ja pakopaikkani. Sinä pelastajani, joka pelastat minut väkivallasta. Ylistetty olkoon Herra, niin minä huudan ja vihollisistani minä pelastun. Sillä kuoleman aallot piirittivät minut, turmion virrat peljästyttivät minut. Tuonelan paulat kietoivat minut, kuoleman ansat yllättivät minut. Ahdistuksessani minä rukoilin Herraa Jumalaani, minä rukoilin, ja hän kuuli minun ääneni temppelistänsä, minun huutoni kohosi hänen korviinsa. Amen.
tänä päivänä jollakin tapaa meiltä ikään kuin puuttuu sanojen rikkaus, mitä voimme Jumalalle puhua. Mutta niitä sanoja puhuu yleensä ihmiset, niin kuin Daavid, joka on kohdannut Jumalan mahtavuuden, hänen massiivisen apunsa. Herra minun kallioni, minun linnani. Jokainen meistä ymmärtää, mitä kallio on, ja tiedämme, mitä sen ajan linnat ovat merkinneet ihmisille, jotka ovat niiden muurien suojassa olleet vihollisilta. Jumala, minun vuoreni. Näitä sanoja tänä päivänä harvat enää osaavat sanoa ollenkaan kaikkivaltiaan kasvojen edessä. Minun autuuteni kallio, minun väkevyyteni, minun elämäni aamun koitto, minun päiväni nousu. Minun kirkkauteni, Jumala, sinä valaiset minun elämäni laakson, sinä valaiset sen pimeyden. Ei, me monta kertaa olemme kaikkea muuta, mutta emme osaa vain näitä sanoja sanoa. Sydämen kyllyydestä suu puhuu. Siksi antakaamme tänä iltana Jumalan kirkkauden, hänen henkensä elävöityksen, taivaallisen rikkauden tulla omaksi elämäksemme. Uudelleen pääomaksi, joka auttaa meitä. Anna Jumalan olla sellainen, joka kuohuttaa sinun elämäsi lähdettä, joka saa sinun mielesi ja sydämesi nousemaan. Sinä olet kaikkivaltiaan kasvujen edessä nytkin. Olet arvokas, kallisarvoinen. Sinun elämä on Jumalalle tärkeää elämää. Hän on siitä maksanut hinnan, jota me emme pysty koskaan arvioimaan tässä ajassa, ehkä ei edes iankaikkisuudessakaan kokonaan, mitä se oli. Jumala minun vuoreni, jonka turvaan minä pakenin. Jumalasta näkee, hän näkee tällaisen puolen, Jumala on kuin vuori. Jotain suurta, jotain ylevää, jonka turvaan voi juosta, jonka käsiin voi elämänsä antaa. Minun kilpeni, siihen aikaan heille kilpi oli sodan tärkeimpiä ja sodankäynnin tärkeimpiä aseita, kätkeytyä sen suojaan, olla sen takana. Paljon puhutaan uskon kilvestä, joka voidaan vielä tänäkin päivänä kohottaa kaikkea vihollisen valtaa ja voimaa vastaan, jäädä sen suojaan. Jumala on minun kilpeni uskon kautta. Hän on minun väkevyyteni voima. En minä pelkää. Mitä ihminen voi minulle tehdä? Hänen turviinsa minä juoksen, niin sinä saat sanoa. Hän on minun pakopaikkani. Tällainen elämän yhteys on tarjona meillekin tämän päivän ihmisille, jotka elämme vuotta 2021. Pelastajani, ylistetty olkoon Herra, niin minä huudan. Kyllä se kannattaa melkein aamulla aloittaa tällaisella pasunan soitolla. Ylistetty ole sinä, Herra. Halleluja. Minun päiväni on kätketty sinun iankaikkisten siipiesi suojaan. Aloittaa päivä tällä tavalla ja nousta siinä ylös ja kokea, hän pukee minuakin autuutensa vaatteilla. Hänen rauhansa ympäröi sydäntäni. Eikä tämä ole vain jotain korulauseita ja kauniita ajatuksia puettuna ilman muistiinpanoja. Se on sydän elämää, mitä me elämme Kristuksen kanssa. Hänen, joka vapahti meidät. Se on kokemusperäistä elämää myöskin. Hän on minun kanssani niin kuin väkevä sankari. Minä juoksen oman elämäni kilparadalla.
Minun katseeni on kiinnitetty minun uskoni alkajaa Jeesukseen Kristukseen. Minä juoksen edessä olevassa kilvoituksessa. Minä juoksen siinä. Kyllä minä pystyn näkemään tuossa ympärillä monenlaisia tekijöitä, mutta enhän minä näihin kaikkiin voi katsettani jatkuvasti kiinnittää ja niissä katsetta pitää. Koska sillä on merkillinen tapa, jos sinä tuota elämän, niin kuin sanoisin, sivussa olevaa tilannetta vain silmäilet, etkä sitä, mikä edessä on, me hairahdumme ja eksymme pois. Ja meidän juoksumme hidastuu ja kykymme seurata Kristusta tulee siihen, että miten tämä maailma oikein menee. Tuolla on tuo ongelma ja minulla on tämä ja niillä on se. Jos me pidämme katseemme Jeesuksessa, Kristuksessa, uskon alkajassa, niin voin sanoa näin, monet elämän ongelmat sulavat itsestään pois. Koska hänen henkensä loisteessa minun henkeni vapautuu sitä kahlehtivista tekijöistä. Häntä katselemalla, Raamattu sanoo, me muutumme. Häntä katselemalla. Ei sitä, että minä seuraan, mitä naapuri sanoo ja mitä naapuri puhuu minusta, minkälaisia arvosteluja heillä on. He saavat arvostella minua kaikessa rauhassa. Vaikka tuo Pekka kyllä nosti tuon puherimaan tuloksen niin korkealle, kun hän sanoi, että sitten kun te olette uhrinne antaneet, niin nähdään, että miten Finnilän saarna meni. Kyllä se oli paha riman korotus, kyllä. Ylistetty olkoon Herra, niin minä huudan. Ja vihollisistani minä pelastun. Olkoonpa ne minkälaisia tahansa. Olen joissakin puheissa sanonut tällaisen näköalan. Minun elämäni suurimpia ja suurin vihollinen mahdollisesti olen minä itse itselleni. Ei naapuri. Ei ne, jotka jotakin minusta voi sanoa. Minä itse olen itselleni vihollinen. Ja monta kertaa minun omat ratkaisut ovat sellaisia, että ne kumoavat Jumalan hyvän päätöksen ja tekemisen kohdallani. Vihollisistani minä pelastun, toivon mukaan minä pelastun omasta itsestäni. Sillä siinä on jotain, mitä olisi hyvä tapahtua meille. Sillä kuoleman aallot piirittivät minut, turmion virrat peljästyttivät minut. Kyllä mä oon monta kertaa miettinyt tätä Daavidin elämää nyt, kun tämän ylistysvirttä olen vähän tässä lukenut ja ajatellut, mistä kaikki hänen elämänsä lähti ponnistamaan. Ei hänkään ehkä koskaan voinut ajatella itsestään kovin suurta, kun siellä jossakin paimenessa näppäili kanteleensa kieli. Ei hän koskaan voinut ajatella elämänsä olevan pakomatkalla olemista. Silloinkin, kun hän oli lyönyt Goliatin ja surmannut hänet. Mutta se ehkä antoi hänelle hivenen ennakoivaa näköalaa elämästä, mikä voi kohdata häntä, kun tuli tämä laulun aika. Kun hän tulee ja naiset karkeloivat ja laulavat yhden laulun. Täältä ensimmäisestä Samuelin kirjasta, jakeesta 6. Tässä voidaan nähdä, miten kuoleman paulat alkoivat piirittämään Daavidia. Ei ainoastaan, että se piiritti näillä vihollisilla, vaan tuossa ihmisten, naisten laulussa, jonka he virittivät, siinä oli ennakoivaa, jota ehkä hän ei sinä päivänä vielä tiennyt, eikä osannut ajatella, mitä se oli.
Kun he olivat tulossa silloin, kun Daavid palasi takaisin surmattuansa filistealaisen, menivät naiset kaikista Israelin kaupungeista laulaen ja karkeloiden kuningas Saulia vastaan. Riemuiten vaskirumpuja ja kympaaleja lyöden. Ja he karkeloivat naiset virittivät laulun ja sanoivat, Saul voitti 1000, mutta Daavid 10 000. Silloin Saul vihastui kovin. Ja hän sanoi, Daavidille he antavat 10 000 ja minulle he antavat 1000. Nyt puuttuu häneltä enää vain kuninkuus. Tämä oli se, kun vihollisuus syntyi. On merkillistä, että me ihmisinä saatamme olla tilanteessa, jossa me lyömme vihollisemme, voitamme hänet. Joku saattaa sanoa meistä jotakin hyvää ja vihollinen myöskin huomioi sen. Sinusta lauletaan laulua. Yhtäkkiä Daavid elämässään koki ja huomasi, kuoleman paulat piirittävät minua. Elämä hyökkää minun kimppuuni. Ja voisin sanoa sinulle itselleni tämän. Minkä lähempänä, minkä enemmän elät Jumalan tahdossa, sen varmemmin tämä aikaisen maailman mahdin voimat käyvät kimppuusi. Minkä enemmän sinä janoat pyhän hengen läsnäoloa ja taivaallisia itseesi, tuon toisen maailman voimia eläksesi siitä, mikä on Herran, sen varmemmin sinua kuoleman paulat piirittävät monella tapaa. Aivan niin kuin se kanadalainen automekaanikko autokorjaamossa työskentelevä henkilö sanoi minulle tämmöiset sanat kerran. Kun vein autoani korjattavaksi hänelle, kun en ole saanut, enkä ymmärtänyt enää, mikä vika siinä on, että se ei vain, moottori ei vedä kunnolla. Niin hän sanoi minulle tällaisen asian. Kuule, minä olen pannut merkille teistä lähetyssaarnaissa tällaisen asian. Teidän autoihinnekin tulee sellaisia vikoja, mitä koskaan ei voisi insinöörin ajatuksella edes huomata, että ne voi tulla. Mutta teidän autoissa niitä esiintyy. Ikään kuin jopa teidän autoa ja teitä vainottaisiin. Niin kuin hän teitä vainotaankin, hän sanoi. Mutta se, että teidän autonnekin on jopa vainon kohteena. Saul voitti 1000. Mitä oletkaan voittanut? Anna laulun nousta kohdallasi, että siellä olisi se, sinä voitit 10 000. Ja huomata samalla kertaa sen, että minä olen elämässäni monenlaisten hyökkäysten kohteena. Eikä turhaa Pietari varmaan sanonutkaan, kaikki, jotka tahtovat elää jumalisesti, he joutuvat vainottaviksi. Jos sinä haluat elää jumalista, voimakasta elämää, ota huomioon se, että se on maksullinen. Ei se ihan ilmaneista tule sekään. Vain että sanot, että Herra siunaa minua, tietämättä oikein mihin tuota siunausta käyttäisit. Ja mitä sillä tekisit, jos se ylitsevuotavaisena virtaisi ylläsi ja saavuttaisit sinut niin kuin öljyn. Tuonelan paulat kietoivat minut. Kuoleman ansa yllättivät minut. Kuoleman ansat. Ei niitä ollut vain yksi tilanne. Elämässä kannattaa huomioida se, että me olemme toisen omaisuutta, olemme Jumalan lapsia. Ja sielun vihollinen ei missään tapauksessa ole kääntänyt katsettaan hänkään sinusta pois, sinulle vain mielisuosioksi, ei. Jos sinä tänä iltana olet täällä ihminen, joka et ole uskossa ja haluat tulla uskoon, sinun täytyy myöskin valmistautua siihen, että sinä tulet käymään monenlaisia kamppailuja sen vapautumisen keskellä,
jonka Jeesus sinussa saa aikaan, kun hän puhdistaa sinun sydämesi sovintoverellään. Kyllä sielun vihollinen yrittää kumota sinun päätöksesi ja sydämen antautuneisuuden Jumalalle edelleenkin. Sinusta käydään taistelua. Jos sinä ajattelet, että sinusta ei käydä taistelua, koetahan nähdä tällainen asia, jos et ole uskossa. Koetapa nostaa ne kädet Jeesuksen puoleen ja sanoa, Herra, minä olen tässä, niin näet, että niissä on enemmän kuin lyijyä. Ne on pultattu tähän eliksiirin lattiaan kiinni. Koska taistelua käydään sinun sydämestäsi, mitä sinä teet, mitä haluat ratkaista, kenen puoleen kääntyä, kenelle elämäsi antaa. Sinusta käydään taistelua. Ja sinun suurin vihollisesi on sinä itse, joka haluat vapautta, mutta omilla päätöksillä ja omalla näköalalla. Luetaan vielä tästä Daavidin kiitoksesta lisää. Vaikka jakeesta 13. Hohteesta, joka kävi hänen edellänsä, hehkuivat palavat hiilet. Herra jylisi taivaasta, korkein antoi äänensä kaikua. Hän lennätti nuolia ja hajoitti heidät, salamoita ja kauhistutti heidät. Silloin meren syvyydet tulivat näkyviin, maanpiirin perustukset paljastuivat Herran nuhtelusta, hänen vihansa hengen puuskauksesta. Hän ojensi kätensä korkeudesta ja tarttui minuun. Nämä ovat ihmisen, hänen kokemuksiaan Jumalassa. Kuinka voimakkaita ne ovat, kuinka rikkaita. Tällaista pitäisi olla ihmisen sisäinen tunteminen Jumalassa. Tässä on meille näköala, mihin Jumala haluaa meidän henkeämme viedä pois sellaisista pienistä elämän nilkkavesistä, niin kuin olen joskus saarnannut tuolla Turussa. Että pääsisimme niihin mahtaviin elämän virtoihin, jotka ovat Jumalan. Niin että yhtäkkiä sinä tulet tilanteeseen. Sinulta loppuvat kaikki sanat puhua Jumalasta niin kuin puhua tulisi. Yhtäkkiä tunnet, että sinulla ei ole enää sanoja, millä sinä ilmaiset rakkauttasi Kristukseen. Sinulla ei ole sanoja, millä tunnustat sen uskon syvimmän muodon, minä olen saanut syntini anteeksi. Ja minä elän, halleluja. Tähän tarvitaan, ystävät, Jumalan apua. Nämä sanat eivät synny inhimillisesti, että sinun suusi ylistää häntä, joka on kuollut Golgatan kummulla. Ei, siihen tarvitaan häntä, Jumalaa, sillä kukaan ei voi Jumalan tykö tulla, eikä hän vedä. Sinua vedetään, se on päivän selvä asia. Ei se veto ole lakannut niin kauan kuin sinä ja minä hengitämme. Tätä ilman alaa Jumala varmasti vetää. Hän vetää meitä, koska me olemme hänen omaisuutensa. Hän pelasti minut voimallisesta vihollisestani, minun vihamiehistäni, sillä he olivat minua väkevämmät. Tässä on hyvä nähdä ihmisenä, niin kuin Daavidkin näki ja koki todellisesti, minun vihamieheni, en minä halua aliarvioida heitä, ja Daavid koki, he olivat voimakkaammat minua. Mutta Jumala oli hänen vuorensa, hän oli hänen kallionsa, sinne hän riensi, ja Jumalasta hän ponnisti uudelleen eteenpäin, Jumalan voimasta. Yhtäkkiä hän eli niin kuin Paavali, vanhurskauden sota-aseet oikeassa ja vasemmassa kädessä. Hän nousi elämänsä muurien yli ja hän valtasi vihollisen leirin. Hän seisoi sen aaltojen kukkulalla ja julisti olevansa Jumalan omaisuus. Käyttöastia,
taivaallisen innoituksen ja ilmestyksen saaja, joka tuntee Jumalan, joka kohottaa pelastuksen sarven, ja hän tuli siitä osalliseksi. Mikä nautinto olla Jumalan lapsi! Mikä nautinto kiittää Jumalaa, olla hänen pyhän henkensä voitelema ihminen, hänen vaatteillansa puettu, hänen kunniaansa kätketty, hänen verihaavoihinsa asetettu ja huutaa sieltä, minä olen pelastettu, minä olen parannettu, huutaa sieltä, kaikki on mahdollista, minä uskon, se on mahdollista, minun Jumalani on kuningas, minun Herrani on minun vapahtajani. Elää Jumalan maailmaa, elää hänen voimastaan. Puhua hänelle ja puhua ystäville Jumalasta pikkusen ylevämmin kuin jostakin seinätapetista vain. Halo, oletteko te siellä? He olivat minua väkevämmät, mutta hän, josta Paavali sanoi, kaiken minä voin hänessä, joka minua vahvistaa. Se oli jo Daavidin aikana olemassa. He hyökkäsivät minun kimppuuni hätäni päivänä, mutta Herra tuli minun tuekseni. Halleluja! Sinulla voi olla hätää sinun sairautesi kanssa, taloutesi kanssa, elämäsi kanssa, lastesi kanssa. Sinä voit olla tänään hätäsi päivän keskellä, siinä elämän kurimuksessa, siinä pyörteessä, siinä hirvittävässä imussa. Ja kuitenkin Jumala voi tulla siihen ja vetää sinut noista syvistä vesistä ja sanoa, sinä olet minun. Vuoret väistyvät, kukkulat horjuvat. Hänen iankaikkinen läsnäolonsa voi tulla sinuun ylimaallisena rauhana. Ja yhtäkkiä se on kaikki vain aivan eri tavalla. Hän toi minut avaraan paikkaan. Hän vapautti minut, sillä hän oli mielistynyt minuun. Jumala on mielistynyt meihin. Jeesuksen Kristuksen kautta hän on mielistynyt meihin. Älä luule itsellesi valhetta, ettei hän rakasta sinua, eikä ole sinuun mielistynyt. Sinuun hän on mielistynyt, ehkä ei kaikkiin sinun tekoihisi, mutta sinuun ihmisenä hän on mielistynyt. Kiitos Jumalalle siitä, että saimme olla tämän illan täällä. Aamen.